että lähelläkin voisi käydä rohkeammin niskujen vaihtoon. Kolmanteen erään mennään jälleen, Klitschko nostaa vasemman koukun. Povetkinilla on tällä hetkellä vaikeuksia sen torjumisessa. Myös vasen suora löytää perille. Siinä päättäväinen hyökkäys Povetkinilta, kun Klitschko liikkuu alta pois. Povetkin jatkaa sarjalla, mutta syliotteeseen päättyy sekin rynnistys. Povetkinin asearsenaalista löydy etukäden suoraan vai onko vain niin, että sitä ei kannata Klitschkon kanssa lähteä kokeilemaan, koska siinä häviölle jää? Selvästi Povetkin on tehnyt tässä tällaisen taktisen valinnan, että hän yrittää tuonne lähelle nimenomaan väistöjen kautta. Nyt oli vasen vartalon toinen. Se voisi olla hyvä tapa pyrkiä sinne lähelle. Ensin aloittaa vasen vartaloon, samalla liikuttaa päätä hieman tuonne oikealla puolelle ja sieltä jatkaa oikean käden iskulla olan yli. Hän yrittää siinä hivuttaa Klitschkon suojausta ja ehkä keskittymistäkin hieman katsomaan tuonne alemmas ja sitten voisi aueta paikkoja voimaiskuille ylös. Ne ovat Povetkinin bravuuri. Räjähtävästi lähtevät koukkusarjat kohti kasvoja. Ne suomalaiset nyrkkeilyn ystävät, jotka olivat Hartwall-areenalla 2011 joulukuussa, muistavat varmasti Povetkinin näyttävän esityksen Cedric Gosvelia vastaan. Raju tyrmäys nähtiin silloin Helsingin kehässä. Ja sitä samanlaista täysosumaa hakee Povetkin nyt, mutta siinä Klitschkolta tehokas vasen oikea. Vaikealta näyttää. Ja Povetkinin silmän ympärykset näyttävät jo pahasti punoittavan, ehkä tummuvankin. Siinä Povetkinin vastaus vasemmalla suoraan yllättää Klitschkon, joka ei odottanut siinä iskua, mutta Povetkin ei päässyt tuota jatkotilannetta käyttämään hyväkseen. Klitschko käyttää ulottuvuusylivoimaansa niin hyvin, ajoittaa iskut niin taitavasti, että lähelle pyrkiminen on työtä ja siitä joutuu maksamaan raskaan hinnan. Sitä hintaa tällä hetkellä voidaan lukea Povetkinin kasvoista. Klitschko on myös 110-kilaiseksi nyrkkeilijäksi jaloistaan erittäin ketterä. Tällä pienellä terävällä sivuttaisliikkeellä hän usein eliminoi Povetkinin yritykset. Tämäkin erä 10-9 Klitschkolla. Ammattilaisuransa alussahan Klitschko muuten painoi vielä alle 100 kiloa. Oli pitkä hontelo kaveri siinä vaiheessa, tietysti parikymppisenä nuorena miehenä. Ja sitten harjoitusvuodet ovat tuoneet pitkiin vipuvarsiin myös lisää momenttia. Neljäs erä lähtee. Mielenkiintoista nähdä, yritetäänkö Povetkinin kulmauksessa jonkinlaista taktista muutosta. Kolme ensimmäistä erää ovat menneet juuri kuten Klitschko etukäteen saattoi toivoa. Kyllä. Yleisö kohahtaa Povetkinin yrityksestä, mutta sekään ei yltänyt kunnolla perille. Hyökkäys lähti jälleen liian kaukaa ja Klitschko sen helposti näki. Ottelu saattaisi muuttaa hieman luonnetta, jos Pavo puuttuisi tiukemmin juuri tähän, mitä Valenikissa taas tekee. Esimerkiksi antapalla Klitschkolle varoituksen. Silloin hän ei voisi kyllä jatkaa tätä sitomistaktiikkaa näin röyhkään. Ammattinyrkkeilyssä siis varoituksesta menettää erävoiton vastustajalle. Annetaan nyt yhden pisteen hyvitys siitä ja se on tietysti ratkaisevaa, jos ottelu menee täyden ajan. Päättäväistä hyökkäysyrittämistä Povetkinilta siinä edelleen, mutta vailla osoitetta.
osumat siinäkin tilanteessa tulivat Leitskon puolelta. Oikeaa kättää Klitschko ei ole vielä juurikaan käyttänyt. Hän pyrkii hallitsemaan tilannetta vasemmallaan ja kaivaa varmasti sitten tuon oikean pommin vasta myöhemmissä erissä käyttöön, kun Povetkinin tahtia hyökkäykset hieman hidastuvat. Yksikään ei kyllä Povetkin voi tuota päätä jättää paikoille. Se pitää olla koko ajan pienessä liikkeessä, koska Klitschko poimii noita osumia vaarallisesti usein vasemmalla kädellä. Tästä sitten tällaista härskiä. Kainala ja sitten sieltä alakautta tuollaista pientä möyhimistä. Siinä Klitschko yritti ajoittaa oikean suoransa vastapalloon, mutta sen Povetkin näki näistä hyvin sivulle. Täysosuma Jabilla Klitschkolle siinä. Vladimir Klitschkon jabia pidetään yleisesti yhtenä sarjan historian parhaista. Se on tarkka, se on ulottuva, siinä on valtava voima takana ja se vaikuttaa olevan vaikeasti nähtävä myös vastustajalle. Yleisö alkaa käydä kunnolla tuosta Klitschkon taktiikasta. Syystäkin. Kehäkaamari Jusko Bonnella on tässä aika merkittävä rooli. Pavon oli turmanina maaliskuussa 2012, kun Klitschko otteli Jamal Mormenkia vastaan. Ja siinä hän käytti myös tätä pään alas työntämistä, eikä Pavon siihen paljon puuttunut. Nyt näytti pientä puhuttelua antamaan siinä erän päätteeksi. Mutta siinä oli vähän tällainen tilanne, että molemmat sidonnassa löi toisiaan korvallisille ja Pavon siihen puuttui, mutta sidontaa hän ei tällä hetkellä ota pois ja se pelaa kyllä kamppailua Klitschkon pussiin.